semmonen. Kaveri saa aloittaa ite video. Ihan ite. Niin vie. Elä veroja. Ota kun äiti suuttuu ja otat veroja. Elä, pääsäpä irti. Pääsäpä irti. Elä rivii veroja. Otetapa verhot irti. Nui. Näytäpäs nyt, että miten sinä konttailet. Näytäpäs. Mitenkä sinä konttailet, kuule? Oho. Ja verhoi. Voi mahoton paikka. No niin. Näin sen vaan kaveritellä alkaa touhuamaan pikkuhiin. Verhot tuntuu kiinnosta. No, ei tässä mitään. Jokisillä oottelu illan pelkkäpä tuossa vähän kojoissa koettelemassa kalua ja mulla on siellä ihan mielenkiintoinen paikka nyt tuossa joessa, niin näytän tuosta pikaisesti niin diipperistä vähän mitä sillä eilen näkyy. Katsotaan. Tuossa näkyy semmoinen kaveri tuolla pohjassa, että siellä on semmoinen kaari, että siellä voi olla joku jonkun näköinen kaveri on. Pitääkö me tuossa koettelemassa, jos kaverin tavoittas vielä. Mutta joo, eipä tässä viikonloppua vietellä ja tuota pojan kanssa touhuta ja perheen kanssa ja näin. Mutta ei mulla tämän kummosempia. Pientä päivitystä tältä runnilta ja lähtee kohta saunaan ja ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin kuviin.